niin, tervetuloa mun toisen videon pariin. Mä olin tosiaan Niko ja mä teen tämmösiä kitaralle tämmösiä suomalaisia biisejä harjoitellaan. Ja viime jaksossahan meillä oli Hilma ja Onni, Jaakko Teppo Hilma ja Onni siis. Niin nyt mä ajattelin, että tehdään semmonen vaihtelu, niin lastenlaulu tähän. Eli semmonen kuin Ukko Noa. Ja se on helppo laulu, kun sille soittaa, koska siinä ei tarvitse kuin C-duuri, eli tämä ote. No. Ja sitten G7. Eli sille helppo. Ja sitten on tämmönen sivusto ihan hyvä, kuin semmonen kuin Ultimate Guitar. Täältä näkee hyvin niin kuin nämä nuotit. Siinä on semmoisella vihreällä pallerilla, semmoinen kuin Ultimate Guitar. Niin sieltä näkee kans hyvin nämä sävelet, että mitenkä soitetaan. Siinä on sanat. Ja sitten siinä on niiden sanojen, tai sen laulun sanojen päällä, on sitten nämä duurit ja mollit, mitä pitää niitä säveliä sitten vaihella. Ja se on ihan hyvä. Sieltä kannattaa katsoa. Eli intro. Ja intro tarkoittaa aina semmoista alkusoittoa. Siirrän. Ukko Noa, oli kunnon mies. Kun hän tuli saunasta, otti laukun naulasta. Ukko Noa, oli kunnon mies. Tässä tulee se intro taas. Näin. Ja jatkuu. Ukko Noa. Se intro. Eli semmonen oli. Ja nyt ei näkynyt tää kaikukoppa, mutta pääasia, että näette nämä, mitä mä vähän niinku tässä vaihtelin koko ajan. Ja tosiaan Ultimate Guitar, sieltä näette sitten ite kahtoo niin nuo sävelit, mitä soitetaan. Mutta tosiaan. Jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa mun kanavani ja tykkää videosta. Se on morjens.